mitään, etsinyt joka paikasta. Ja siihen loppui tämän videon käsikirjoitettu osuus, sillä mä en ole varmaan ikinä kaivannut kameraa esiin tälleen vaan kuvatakseni videota, tai siis silleen niin ilman mitään suunnitelmaa, että nyt olisi tarkoitus vaan puhua jotain, en mä vielä tiedä mihin tää tästä on menossa. Mutta hei vaan ja tervetuloa uuden videon pariin. Pitkästä aikaa, melkein vuosi meni, että mä en julkaissut mitään. Itse asiassa yli vuosi meni, että mä en kuvannut mitään omia videoita. Tässä viimeksi kuvannut videon, koska helmikuussa 2019, joten siitä on hieman aikaa. Ei, mä kuvasin sen viimeisin vlogin, mikä mulla on kanavalla, niin se on kyllä itse asiassa kuvattu melkoistaan tasa vuosi sitten. Kamerakin ihan pölyinen, kun en ole käyttänyt sitä pitkää aikaa. Mutta ei mulla oikeastaan ollut mitään syytä, miksi mä en ole kuvannut videoita. Tai oikeastaan siis on ollut syy, se syy on ollut se, että ei ollut aikaa, kun on ollut oikeissa töissä ja ollut kaikkea muuta vapaa-ajan tekemistä. Ja kun tää vlogaaminen on mulle tämmönen oikeastaan vaan harrastus, tästä ei oikeastaan niin kun saa rahaa, niin aina kun tulee jotain töitä tai muuta vapaa-ajan aktiviteettia, niin tää vlogaaminen aina jää vähän silleen toissijaiseksi hommaksi. Mut nyt kun maailmalla on tilanne mikä on, niin multakin lähti työt moneksi kuukaudeksi. Seuraava homma kalenterissa on vasta joskus kesällä. Toivottavasti se pitää, ettei sitäkin peruta. Niin nyt ei ole mitään muuta kuin aikaa. Ja mä sain tuossa viikonloppuna, tänään on siis maanantai, kun tätä kuvaan, niin tuli viikonloppuna semmoinen olo, että voisi pitkästä aikaa tehdä omalle kanavalle jonkun videon. Ja nyt mä ajattelin, että mun on pakko tehdä edes joku tämmönen höpöttelyvideo tähän alkuun, että mun, no sanotaanko sitä vaikka inspiraatioksi, niin tää ei häviä multa vaan. Ja sit mulla on tuolla kanavalla ainakin yksi video, ja mun on pakko tehdä sille jatkoa, ettei se jää yksin. Ja pakko tehdä sille videolle jatkoa, ettei se jää yksin. Ja ehkä tässä on joku suunnitelma. Oikeesti mulla ei ole mitään suunnitelmaa, mutta katsotaan mitä tapahtuu. Ja nyt mä huomaan, miksi mä en kuvaa tämmösiä höpöttelyvideoita, kun tää mun ajatuksen juoksi ei toimi tämmöisessä. Mä yritän samaan aikaan miettiä, mitä mä sanon ja keskittyä tähän kuvaamiseen ja puhumiseen ja liikaa asioita. Mut niin koska tää videoiden tekeminen tosiaan on vaan tämmönen harrastus, niin aina se kun tarjoaa töitä tai niin työt menee edelleen, niin sitten menee edelleen ja pakko karsia tästä harrastustoiminnasta. Toki olisi mahtavaa, kun voisi tehdä molempia silleen tasapuolisesti ja niin kun, kyllähän tästäkin vähän saa rahaa, mutta ei lähellekään sitä, mitä tähän menee rahaa. Mut joo, paljon on ehtinyt tapahtumaan tässä viimeisen vuoden aikana. On muutettu uuteen toimistoon, on oltu Big Fratorissa töissä, on oltu festareilla töissä, on tehty paljon asiakkaille videoita. Itse asiassa mä oon tehnyt YouTube-videoita tosi paljon, mutta en vaan omalle kanavalle. Mä teen tosi paljon muiden tubettajien videoita ja muiden kanavien videoita. Ainakin nyt Ed Speaksin eli Eetun ja Miisan voin tälleen mainita, kellä mä teen videoita, mutta teen myös paljon muille niitä mainitsematta. Joten mun kädenjälkeen olette saattaneet silleen huomaamatta ne katsoa täältä tubesta, riippuu vähän ketä, minkälaisia kanavia te katotte. Mut näitä omia videoita on kyllä ollut ikävä. Ihan sairaan kiva nyt tehdä ainakin tämä video. Ja kyllä mulla on, mä tuossa ehdin viikonloppuna vähän kelailemaan, niin kyllä mulla on ainakin on jotain videota tulossa. Mä en lupaa yhtään mitään, koska musta tuntuu, että tosi monen tubettajan ja mun itsenikin ongelma on se, että asettaa näille videoille ihan liian korkeita panoksia. Mä tuossa kattelin just äsken, ennen kuin päätin tämän videon aikaa, että nyt se on kuvattava, niin kattelin mun vanhoja videoita. Ja ne oli jotenkin tosi silleen lepposia videoita, että mä vaan olin aamulla ottanut kameran mukaan ja kuvannut, mitä päivän aikana tapahtui. Niin mihin on kaikki semmoiset videot kadonnut? Aina pitää olla jotain jännää ja spessua ja ihmeellistä ja niin kuin aina jotain erikoista pitää tapahtua. Ja miljoonia erilaisia kuvituskuvia, elokuvatason kuvituskuvia, kun vois vaan kuvata jonkun perusmaideen ja en mä tiedä. Jaksatteko te katsoa sellaisia? Itse tykkään mieluummin esimerkiksi syödessä katsoa semmoisia rentoja videoita, mieluummin semmoisia kauheita spektaakkeleja aina. Niillekin on omat paikkaansa, mutta mun mielestä niitä pitää olla silleen sopivassa suhteessa. Jokaisen videon ei tarvi olla niin spesiaali. Niinhän mä sanon, katsotaan miten tämä kanavaan käy. Mutta mä yritän pitää mun videon tuotantojen laadun silleen laadukkaana, mutta silleen jos kevyt tehdä. Joten ei tulisi aina tämmöisiä pitkiä taukoja, kun ei mukaan aikaa tehdä. Oikeasti mulla ei ole ollut aikaa tehdä. Ja sitten kun on, jos on ollut aikaa tehdä, niin sitten sille videolle on ollut ihan hirveät tavoitteet. Niin nyt mä ajattelin, että pitää repästä laastaria ja tehdä tämmönen tosi simppeli video. Tässä ei ole yhtään kuvituskuvaa, mikä on vähän sattuu. Mitähän muuta mä teille kertoisin tässä näin. Täällä on Vappu täällä toimistolla mun kanssa. Tänään ei ole muita töissä. Moi Vappu. Joo. Hui. Nyt on vähän paha paikka. Moi. Sori, mä herätin sut. Saa paljon tykkäyksiä, kun
pitää koiraa videolla. Appu on näköjään teurastanut tänne jonkun tommosen lelun. Jop. Miksi oot teurastanut ton lelun? Miksi? Ehkä mä voisin seuraavaksi kertoa, että missä mä oikein oon. Mä oon tällä hetkellä Helsingissä mun omalla toimistolla, jonne mä muutin vuoden alussa. Aikaisemmin mun työpiste oli siellä Eetun ja Villen ja Maten ja Matiaksen ja Mikaelin toimistolla. Oikeastaan mä muutin sen takia, että uusi toimisto on kävelymatkan taas muut kotoa. Ja koska sinne edelliselle toimistolle meni autolla sellai puoli tuntia ajaa, parikymmentä minuuttia, puoli tuntia, niin tää on niinku huomattavasti lähempänä kotia. Vähän kyllä tulee ikävästä isoa toimistoa ja sitä porukkaa, mikä siellä oli, mutta onneksi me nähdään myös muutenkin kuin vain sattumalta toimistolla. Oikeastaan mä olin semmosia aikoja aina töissä siellä toimistolla, että mä olin joka tapauksessa yksin siellä, niin eipä tässä on parempi kuin tuolla lähempänä kotia. Mäkin kun pääasiassa kun tein töitä, niin mä istun yksin koneella, niin se on oikeastaan ihan sama, että missä mä sitä yksin istumista koneella teen. Täällä toimistolla on kolme muutakin tyyppiä, tossa on yksi leikkoja ja tuolla on pari koodarikaveria. Melkein on silleen, me ollaan aika eri aikoihin töissä, että nytkin mä oon ihan yksin. Toki niitä on kaikki karanteenit sun muut päällä, että saan yksin käyttää tätä toimistoa, mutta ihan normi arkenakin, niin aika rauhallista on myös täällä. Vähän meinaa kaikua, mutta pahoittelut tästä äänenlaadusta. Tosiaan tässä toimistossa mukavaa on se, että tää on niin lähellä kotiin, että voi tulla vaan nopeasti käymään ja tekemään jonkun jutun. Ja voi vaikka tämän Riivien kanssa kävellä toimistolle, niin saa samalla niinku molemmat saa vähän lenkkiä siinä ja kaikkea sellaista. Olen ollut oikein tyytyväinen tähän pikku koppiin täällä keskellä Helsinkiä. Täällä itse asiassa just on rendaamassa, kun sanoin, että teen muille videoita, niin LOL-apu on Eetun ja Villen podcastin viimeinen jakso. Eli jakso numero 9, se on tuolta. Mä oon ne kaikki leikannut, jos täällä joku puhisee, niin se on tää mun edittikone, mikä täällä pöydän alla. Välillä kuulostaa ihan imurilta. Tehdään nyt tämmönen kunnon setupin esittely sitten. Aloitettiin tälle linjalle. Täältä löytyy tämmönen stream deckki, minkä just ostin. Pitäis vielä keksiä jotkut kivat kuvakkeet näille kaikille napeille ja pari paikkaa vielä vapaanakin, mutta tää on nopeuttanut, tää päänäyttö on aika aneeminen, mutta tää on nopeuttanut mun leikkaamista. Tai en mä tiedä, onko se nopeuttanut, mutta kiva tommonen härveli taas yksi lisää, millä tehdä hommia. Mä oon tehnyt tänne semmosia makroja, millä että kun painaa yhtä nappia tuosta Stream Deckistä, niin sit Premieres tai missä tahansa muussa ohjelmassa, niin tietokone automaattisesti klikkaa monesta paikasta ja tekee vaikka jonkun semmoisen asian, mihin sulla menisi 10 sekuntia, 20 sekuntia klikkailla, niin toi tietokone tekee sen silleen sekunnissa. Ja sit kun laskee, että jos on semmoinen asia, mikä sun pitää tehdä monta kertaa jonkun editin aikana, niin siinähän säästää minuutteja, kun ei tarvitse koko ajan klikkailemassa ja sit se luova työ pääsee jatkamaan eteenpäin, kun ei tarvi johonkin klikkailuun keskittyä. Okei, tällä mä perustelin, että miksi mä sain nostaa itselleni tämmösen laitteen, mutta on se ihan kiva. Ja sit täältä löytyy, kuten näitte, tämmönen laajakuva näyttö ja sit mulla on toinen näyttö tosta tulee pystyssä. Ja normaalisti mä itse asiassa leikkaasin trackpadilla, mut mun trackpadi on nyt yhdellä asiakkaalla. Tai siis mä oon yhden asiakkaan tiloissa leikkaamassa yhtä videosarjaa, niin mä vein osan mun kalustosta sinne, koska siellä mä oon enemmän. Paitsi nyt tuli tää tilanne, niin en oo nyt parin kuukauden sielläkään. Ja se mun trackpad jäi sinne, enkä mä oon jaksanut hakea sitä pois sieltä. Mut joo, mitäs muut täältä toimistot löytyy? Täältä löytyy suurin osa kaikista festaripasseista, missä mä oon ollut töissä ja muista tapahtumista. En oo koskaan laskenut, paljon näitä on. Näitä on aika paljon, eikä tossa ole kaikki, kun kaikki aina pääsi kotiin asti. Osa hukkuu matkalla, mutta sieltä niitä löytyy. Täältä löytyy hassuja meme-kylttejä. Ei täällä oikeastaan mitään muuta täällä toimistolla. Tuosta ikkunasta näkee pihalle, mutta mä en nyt näytä, että mitä sieltä näkyy, ettei ette tuu käymään. Sitten toisestaan tuolla vielä toinen huone ja vessaa ja keittiötä sun muuta, mutta ei meidän sinne tarvi mennä. Ja niin siitä mä voisin vielä vähän puhua, että erävideoita mä rakastan tehdä ja mä edelleen rakastan eräillä ja se on mun ihan lempiharrastuksia ja näin. Mut jossain vaiheessa kun mä kuvasin näitä mun omia reissuja, niin sit ne tavallaan kun mä otan kameran mukaan metsään, niin se ei ole enää samanlaista eräilyä kuin se mitä mä teen ilman kameraa. Mä pidän molemmista, mutta jossain vaiheessa meni siihen, että mulla oli aina se kamera mukana ja mä en tehnyt sitä niin sanottua normieräilyä enää ollenkaan. Et nyt mun täytyy, aion tehdä eräilyaiheisia ja eräilyvideoita aion tehdä, mutta täytyy myös muistaa, että menen metsään myös ilman kameraa, koska se on tärkeää viettää vapaa-aikaa, muistakaa se. Mut koska nyt on aikaa, vähän liiankin paljon aikaa duunailla kaikkia, niin varmasti ehtii molempia.
Mutta joku tuossa alussa mainitsin, niin pitäisikö keksiä joku tapa, mikä mahdollistaisi sen, että ei tulisi aina näin pitkiä taukoja näihin videoiden väliin. Mulla on ollut 2-3 kertaa tämmönen niin kuin tosi pitkä, melkein vuoden tauko videoissa. Mutta joo, kaikenlaista on kokeiltu. Mä oon kokeillut sitä, että olisi säännöllinen rytmi. Mä oon kokeillut sitä, että ei olisi niin säännöllinen rytmi. Mä oon kokeillut sitä, että video tulee kerran 2 viikossa, kerran viikossa. Sellaista, että ei ole niin väliä, milloin video tulee. Mä oon kokeillut semmoista, että mä oon suunnitellut tosi tarkkaa esimerkiksi videoiden aiheita etukäteen. Sekin meni vähän semmoiseksi suorittamiseksi. Mutta jos vaikka tämän kauden tai nyt, jos nyt alkaa tulla enemmän videoita, niin jos tämän aiheena on semmoinen, että ei ole suunnitelmia. Kuulostaa ihan hirveältä ja siltä, että kohta on taas vuoden tauko, mutta katsotaan miten käy. Toivottavasti tässä videossa olisi yhtään mitään järkeä. Kertokaa jossain, ettei syöstäkään pointista kiinni, minkä mä tässä videossa sanoin. Eiköhän tässä nyt ole tarpeeksi höpöttelyä tälle videolle. Kertokaa kommenteissa, että mitä tykkäsitte tämmöisestä tosi oudosta videosta ja ihan puskista. Ja kertokaa vaikka, että minkälaista sisältöä haluaisitte nähdä tällä kanavalla tai multa ylipäätään. Ja jos teillä on jotain kysymyksiä, niin voitte jättää kysymyksiä, mä voin vastailla niihin. Ja tehdä muita tämmöisiä peruskliseitä mä tähän loppuun keksisin. Seuraavaksi mä lähden tekemään tälle videolle ja tuleville videoille intro ja outro ja muita grafiikoita. Sen alussa varmaan näitäkin jonkun eeppisen hienon alkuanimaation. Ja nyt mä sanon moi ja seuraavaksi te näette, että minkälaisen outron mä oon keksinyt tälle uudelle kaudelle. Eli moi!